hello! Jälleen olemme saaneet Poromagialta sponssina tällaisen mahtaisen uuden Pokemon-korttituotteen Shrouded Fable. Aivan täysin uusi setti. Shrouded Fable, eli suomeksi. Fable oli jonkunlainen tarina vissi. Oli vähän niin kuin joku peitelty tarina. Hämyinen tarina. Hämytarinaa tällä kertaa tiedossa. Ei ole ihan mikä tahansa lainen setti kyseessä. Vähän niin kuin oli noin Dragon Majesty, Hidden Fates, bla bla bla, tommoset. Missä on vähän vähemmän kortteja. Tässä setissä on vain 99 korttia. Pitkästä aikaa pienempi setti. Keräilijän unelma. Katsotaan, että onko se yhtä nihkää vetojen suhteen kuin joku Dragon Majesty, jossa on muistaakseni myös jotakuinkin sitä luokkaa korttia. Joo, ja no, se 99 tosiaan niin sisältää noin illustration kortit kanssa. Kyllä, aivan. Ja illustrationeista puheen ollen, tämä boksihan on siis Kingdra EX. Special Illustration Collection. Ei Kingdra EX Collection, vaan Special Illustration. Pääpromo tuossa Kingdra EX on itsessään jo Special Illustration. Ja on mutta ihan sairaan hieno. Mm. Siis kerrankin on niinku tosi hieno collection boksi, jossa vielä hieno promokin. Toi näyttää vaan vähän huolestuttavalta, toi pisteet tuossa muovissa. Ne näyttää siltä, että ne on painaamia tonne sisäänpäin. Toivon mukaan ne ei ole siellä kortissa. Katsotaan kohta tarkemmin. Mutta, oletko kuullut Poromagiasta? Poromagiahan on tosiaan kortti-, lauta- ja pöytäroolipeleihin erikoistunut liike Helsingin ytimessä. Ja sieltähän löytyy siis Pokemonia vaikka mitä, vaikka kuinka paljon. Sieltä löytyy pehmoleluja, sieltä löytyy juuri näitä Pokemon-korttituotteita. Juuri tätä Shrouded Fable on nyt saatavilla. Ja tietystihän sieltä saa myös irtokortteja. Ja sit siellä on jotain vaatekappaleitakin ja koulureppuja, yms. Kaikkea hyödyllistä, mitä alkaa voi ikinä tarvitakaan näin pelikortti- tai lautapelifanina. Kyllä, eli käykää tsekkaamassa Poromagian tarjontaa. Mutta me harppaamme nyt avaamisen pariin. Jebu jee. Ja on muuten hittiin upea boksi. Mutta boostereita on vain viisi. Yksi ekstra boosteri, niin olisin ollut vähän enemmän tyytyväisempi näin kahteen pikkaan, kun avataan tämä, niin toinen meistä joutuu olemaan silleen yhyy. Mulla on vaan kaksi pakkaa, kun toinen on silleen jee, mä oon king. Meidän keskimääräisen tuurin huomioon ottaen, niin todennäköisyydet, että mä avaan kahdesta boosterista paremmat, kun sä avaat kolmesta, on aika suuret. Näinpä. Siitä boosteri, toinen boosteri, kolmas, neljäs, viides. Erikoisen tuntu siinä pakattiin. Tässä on jotain erikoista verrattuna tota noin. Nää haisee kans tosi oudolta, tämmönen tosi makea haju. Mielestäni ihan perusboosterihan, joten ei ole mikään uusi. Erilaista pakkausmuovi. Kokeilla. No ehkä vähän nihkeämpää. Ennen kuin mä laitan tän sliiviin, niin mun on pakko itse asiassa näyttää, koska tää on vielä tyylikkäämpi nyt, kun se on ulkona tuolta muoveista. Siis videokuvassahan se ei todellakaan niin kuin näytä niin hienolta kuin mitä se livenä näyttää. Mutta Kyllä. Ja tää kyseinen Kingdra EX on kans pelimielellisesti tosi hyvä, että jos haluat tehdä jonkun kivan vesipakan, niin suosittelen tätä korttia. Joo, Chiempaon kanssa varmaan toimii aika hyvin. Ja siis obviously Max Caliburhan on tärkeä, koska pitää pumpata energioita. Ja sitten vielä annetaan vähän rakkautta näille kahdelle ensimmäisen muodon. Tästä tulee tosi vahvat sellaiset neosettivibat. No nyt kun sanoit, niin joo, se on kyllä tosi sepsäkkä ja simppeli. Siidraana ja Siidra myös. Kumpi aloittaa? Joo, ihan sama. Samaan talouteen ne jää. Kyllä. Joo, ja ihan ensi tuntuma, niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin on tosi kummallinen tämä paperikääre. Tämä on paperisempi. Miten sitä voi kuvailla, kun normikääre on semmoinen vähän semmoista liukkaampaa. Vähän tämmöstä mattapintaisempaa.
En tiedä, huomioitteko te, rakkaat katsojat, koskaan tämmöisiä yksityiskohtia? Ah, on muuten hauskan näköinen cool. Tää. Okei, onko tässä kaikki muuten energiat? Onko on tää taas, tosi metal. Onks tää taas että kaikki energiakortit on holoja? Ja toi on sen verran hieno toi taustakuosi tuossa, että jos mä tekisin niinku metallipakan, niin mahdollisesti kaikki metallienergia tois just tätä korttia. Nice. Ja tosiaan ihan pikkurikkinen setti normisetteihin verrattuna on kyseessä. Niin, tää on muuten hyötis, näin by the way. Mitään hirveän eriskummallisuuksia tässä setissä ei oo, paitsi nämä Munki, Dori, Feshanti, Piti, Okidoki ja Petsarunt. Eksit okay, on niinku tän setin ydin. Ja niistä koostuukin ihan hieno dekki. Kun ne yhdistää ja retorumeaks. No, mitäs tässä nyt voi sanoa? Ensimmäisestä Shrouded Fable-pakasta tuli Terra Full Art EX-kortti. Nice! Ihan nätti, voisi sanoa. Eiköhän siirrytä Samuelin puolelle. Katsotaan, mitä seuraava pakka tuo tullessaan. Joo. Eli tämä Monkey Dorihan oli Twilight Masqueradeissa tosi hyötis. Niin kuin tuossa relluissa. Ja se on otettu moneen dekkiin myös eli käyttöön se oikeasti. Peruskortti, mikä siinä setissä tuli. Ja niin, mehän voitaisiin näitä koodeja muuten nyt näyttää. Eiköhän me näitäkin boostereita tulla avaamaan virtuaalisesti ihan Okei, ei ole kaikki energiat holo. Okay. Siis mä toivoisin, että tulisi jossain vaiheessa setti, jossa kaikki energiat olisi holoja. Koska sit se helpottaisi just sitä niinku holoenergiaa tekemistä. Ai niin, tässä setissä on tää Persianista se illustration. Onko se muuten EX? Ei, se on ihan perus, just niinku tohon perustuva. Ace Nullifier. Tää on kiintoisa. Ja Mochia kans lisää, vähän hyötiskortteja. Galvantula, okei, Copperaj ja Haxorus. Milloin olisi muuten viimeksi tullut Haxorus? Kyllä se aika yleinen on. Ja lisää Copperaj. Minun täytyy varmaan tehdä tästä dekki, kun te näin paljon. Ei tullut mitään sun puolella. Mitä tämä on? Paitsi tämä on muuten meneepi minun lintukansioni. Joo. Hetkinen, mikä toisen add-on? Niin kuin lisäosa. Viime aikoina on tehnyt tosi hauskoa noitten iskojen nimi. Mikähän se oli? Oh no you don't. Oh no you don't. Olisiko se ollut just toi Munki Dori EX:n hyökkäyksen, eikö siis abilityn nimi? Koodia. Niin kuin onnekas yksilö saa siitä yhden E-boosterin käyttönsä TCG Liven puolella. Saispa E-boosterin. Siinä on Dartrix. You know what I mean. Lisää roulettia. Hypnoo. Tää jäbä. Disgusting man. On ihan hauska, jos haluu vähän pienentää vastustajan esikorttien määrää. Ehkä toimii, ehkä ei. Ereen. Joo. Miksi mä en sanonut Mä mietin just, että tulisikohan täältä sulle se Rowlet reversenä. Niin hemmetti viekö se tuli ja mä en sanonut sitä, joten näin voi kleimata sitä, että mulla on... Joo, peruskurssilla. Musta tuntuu, että mä laitan tämänkin mun lintukansioon. Selvänäkijän lahjat. Kiehkiä. Mun selvänäkijän lahjoja ei usko kukaan, koska mä en sanonut sitä, kun mä ajattelin sen. Kaksi pakkaa jäljellä. Okei. Ja tää on nyt sit mun toka ja viimeinen, kun taas Mariannella on vielä kolmas. Saas nähdä saadaanko me mitään muuta kuin tuo vrum vrum. Vavruvravruu. Pysytään niin ainakin noita elimielellisesti hyödyllisiä kortteja on tullut. Vet. Sneasel. Purpur. Dittur. Pshur. Hei. Ja tämähän on myös sellainen, että monet tulee varmaan laittamaan tämän dekkeihinsä ihan vaan sen takia, että no, jos pelaa yhtäkään Colressia, niin sit tää on niin kuin sellaista dekkiä vastaan. Hyvä. Night Stretcher. Tää oli muistaakseni kans ihan decent. Yveltal.
Hypnoreverse. Okei, okay, Croagunk ja Haxorus. No joo, tää on just tälleen niinku aika odotettavaa. Mutta tämä Kyurem menee kyllä jemmaan. Joo. Päivän viimeinen pakka. Gambarin ja show. Se on Pecharunt kuvituksella. Myyttinen mochi. Pokemon. Myrkyllistä mochia. Miksi myrkyllistä voi? Mä oon vanhentunut tai jotain. Mutta ei mochit ei ollut sitä fermentoitunutta. Paitsi jos niissä käytetään jotain tällaista soijapapuun mössöä, niin sittenhän se voi olla fermentoitu. Kaiken näköistä mossia kyllä. No siinä on varuum, jos haluaa vaikka pelata tuota revavruumia. Tuskuul, ja tästä tuo viimeinen muoto, Tusklops. Niin. On joo. Aika hyötys myös pelimielellisesti. Aika monessa pakassa on. Eikö se ollut, että se Knock auttaa itsensä ja laittaa jonkun 8 damage counteriin vai? Ja lisää Ace Nullifileria ja Binding Mochi, yes. Kohta saa jopa rakennettu. Okei. Okay. Sitten mennään Stuffuun. Saataisko me illustration? Ei. Toinen Kresseliä. No, joo. Voi ihan Vietnamin sota. No, saatiin me edes jotain. Sen lisäksi, että me saatiin itse Lootasta tämä upea Kingdra EX promokortti. Jep. Ihan mainion näköinen. Ja niin. Saithan sä noi. Joo, lintukansi on ekstra täytettä ja pelikortteja. Niin menee tämäkin kansiota kurjistamaan. Mitä luulet, jäikö meidän Shrouded Fable availu tähän? Vai mitä luulet, hankitaan mä kenties enemmän näitä? No siis periaatteessahan mä haluisin Kingdraa silleen, niin kuin, että mulla olisi sitä pelisetti, illustration promo. Niinpä, miksei, jos mun vaikka hankittais näitä samoja avokseja muutama kappale lisää, niin saatais tehtyä. Vois. Pakkakin tästä Kingdrasta. Vois. Joo, alright. Hei, kiitoksia paljon Poromagialle, kun tarjositte meille tämän mielenkiintoisen uuden setin collection laatikon. Ja kiitos teille, kun katsoitte. Palataan seuraavan videon parissa. Nähdään pian.